Joo, selvä homma. Joo, kyllä se sieltä ihan hyvin kuuluu. Ei siinä mitään voimakasta signaalia ole, mutta ääni on tosi selkeä ja tarpeeksi voimakas. Joo, tässä on antennina partin GP tuolla. Olisiko 6-7 metrin korkeudessa? Kyllä se tulee sillä GP:llä ihan hyvin tänne päin. Mä kuulin tuossa, mitä nyt jotain yli tunti sitten, niin tuolla 80, niin sä olit varmaan siellä huilemassa polaa, mutta sitten mä vähän myöhemmin kutsuin sitä polaa, mutta ei siellä ketään vastailua ihan. Jaha, saattaa olla, että sitten kerkesin jo pois jaksolta. Tai jotakin, niin. On tuossa oltu 3-7, oltiin mukana tuossa yhdessä ringissä, ja sitten aiemmin huutelin tuossa 3-6-8-5. Joku aikaa yleiskutsua siinä, mutta lähdin sitten lämmittelemään sauna. Jep, se oli siellä 3-7-3-7.